osaa soittaa kitaraa. Siksi se vihreällä kitaralla kaikkia hakkaa. Mutta Liisapa osaa soittaa kitaraa. Siksi Teppo Liisaa niin kauheasti kiusaa. Teppo on käynyt kaikilla kursseilla tosi fansuilla terapeuteilla. Se on käytös häiriöinen, kaikki sale tietää sen. Teppo, miksi sinä ihmisiä hakkaat? Teppo, miksi kaikki koulun lattialle paiskaat? Teppo, sä oot sekaisin, sanoisin jos uskaltaisin. Mut pelkää sun katse taaskin, kukaan sulle sano ei takaisin. Ensimmäisenä koneinsinööri-ilta ne on siis ihan oikeesti myynyt rakkaan Eetu-papunsa. Ja ne on nyt sitten 101 vuoden kunniaksi hommaamassa Eetun tilalle uutta edustusautoa, Kickbiili. Kickbiili on niin perkeleen pramea auto, että sillä on muun muassa hankittu parkkitilaa jokaiselta Otaniemen parkkipaikalta, johon nämä saattaa liittyä ehkä jotenkin. Koneinsinööri-ilta.fi eli paikoillaan on vapaa domaini. Niillä on itsellä se ilman ääkkösiä. Joten me ollaan hyvässä hyvyydessämme upgradeattu Koneinsinööri-tilan nettisivut. Eli tosissaan meillä on sellainen ehkä hieman 101 dalmandialaista teemalla menevä Koneinsinööri-tilan vuosijuhlasivu, mitä me nyt lähdetään sitten levittämään. Nettisivulla voi sitten osallistua kilpailuun, että voi voittaa viikonlopun Kickbiiliä. Instagramia, Facebook-huutelua, kaikkea mahdollista niin paljon, että saadaan tää näkyviin nyt ainakin kaikille kikkiläisille mielellään koko Otaniemeen. Voiko se tykkää sivusta? Antaa mennä. Noniin. Elikkä Kik 101 Facebookissa. Jep. Kik 101.